maakunnat ovat sitoutuneet vähentämään 80% hiilidioksidipäästöjään vuoteen 2030 mennessä. Näiden edelläkävijäkuntien määrä kasvaa koko ajan. Hinkukunnat hyödyntävät paikallisesti tuotettua uusiutuvaa energiaa ja pyrkivät irti tuontiöljystä. Kiinteistöjen energiatehokkuuden parantaminen on tuonut kunnille merkittäviä säästöjä. Rauman lähestymiskulma on selkeästi elinkeinopoliittinen tässä hinkussa. Tarkoittaa sitä, että yritysten kautta, tietenkin meillä on asukkaiden toimet tärkeitä, mutta yritysten kautta me kehitetään tätä kaupunkia ja siinä hinku ja kaikki siihen liittyvä on yksi osa. Se on yksi työväline Rauman elinkeinopolitiikassa ja se tarkoittaa sitä, että silloin tämän Rauman seudun osalta niin hyvinkin suuri aluetaloudellinen merkitys ja tulee yhä kasvamaan. Mä näen sen, että meillähän on tuossa valitettavasti hankittuna yksi telakka kaupungille ja tarkoittaa sitä, että siellä on todella tämmöinen laboratoriomahdollisuus tuoda näitä hinku-asioita yritysten yhteistoiminnan kautta niin kuin esiin ja kokeilla resurssitehokkuutta ja kaikkea tämmöistä, korostaa sitä asiaa hyvinkin paljon. Nyt kun se on meidän hallussa, siellä on 21 teollisuushallia ja tällä hetkellä noin 800 ihmistä töissä, mutta siellä tarvitaan vielä 600 ihmistä lisää, niin tässä on semmoinen suuri mahdollisuus. 5 vuoden aikana hinkukuntien päästöt ovat laskeneet viidenneksellä. Kunnat voivat omilla päätöksillään vaikuttaa vain osaan alueella syntyvistä päästöistä. Tämän takia työtä tehdään yhdessä yritysten kanssa. Hinku on osoittanut sen, että oikealla tämmöisellä positiivisella ja vapaaehtoisella kampanjalla saadaan erinomaisia tuloksia aikaiseksi. Ensinnäkin se on tärkeää, että esimerkiksi Suomessa, jossa meillä on valtava hyvä teknologia ja osaaminen cleantechissä, biotaloudessa, kiertotaloudessa, niin kuntien oikeanlaisilla hankinnoilla me voidaan luoda tämmöisiä referenssimarkkinoita Suomeen tälle suomalaiselle osaamiselle ja teknologialle, jota voidaan sitten viedä maailmalle ja mennä maailman tasolla ratkaisemaan näitä samoja ilmaston muutokseen liittyviä haasteita. Mutta sitten toinen asia on se, että meille yrityksille tämmöinen pitkäjänteinen toiminta, asetetaan pitkäjänteisiä tavoitteita ja selkeästi kerrotaan, mihin suuntaan halutaan kunnan hankintoja, kunnan toimintaa suunnata, niin se antaa meille yrityksille sitten sen mahdollisuuden, että me uskalletaan investoida ja luottaa siihen, että tämä toimintaympäristö on vakaa ja turvallinen. Myös asukkaat ovat päästötalkoissa mukana. Tieto hyvistä kokemuksista leviää energiailloissa ja asukkaiden itsensä järjestämissä tapahtumissa. Tämä on hinkun ydin. Kunnat, asukkaat ja yritykset toimivat yhdessä ratkaisujen löytämiseksi. Tervetuloa edelläkävijöiden verkostoon!